Hyvää huomenta, Suomi. Veden solina joen penkereellä, polttava aurinko kasvoilla, luonto täydessä kukassa, yötön yö, kesä. Pimenevät illat nuotiolla, kylmät pisarat käsivarsilla, luonto täydessä värissä, yöpakkaset, syksy. Aamu uinti hyytävässä avannossa. Jäätyneet villasukat jalassa, luonto täydessä puhtaudessa, öinen tähti taivas, talvi. Äänet sulavan jään pisaroista, puhdistava tuuli hiuksissa, luonto heräämässä uniltaan, ensimmäinen lämmin päivä, kevät. Suomi on 4 vuoden ajan maa. Jokaiseen vuoden aikaan on kautta historian mahtunut omat juhlansa. Niin, suomalaisethan ovat tunnetusti leppoisimpia juhlatuulella. Kevätauringon herätellessä suomalaisia talviuniltaan alkaa pääsiäisenä lammaspaistien ja pääsiäisviinien suunnittelu. Tänä vuonna lampaasta ei tule kuivaa. No, toisaalta hyvä viini maistuu kuivemmankin pässin kanssa. Pääsiäisestä on hädintuskin päästy ylitse, kun on jo aika suunnitella janoisten suomalaisten kenties merkittävintä juhlaa. Vappua. Vapulla ja tietysti simalla on pitkät perinteet suomalaisessa kulttuurissa. Joskin tässä yhteydessä on hyvä käyttää vapusta nimitystä hela. Kevään vaihtuessa kesään ja luonnon herätessä kauneimpaan kukkaansa on jälleen aika juhlistaa. Ukon juhlaa, joka paremmin tunnetaan juhannusjuhlana, on kautta aikain vietetty hyvän sadon ja hedelmällisyyden varmistamiseksi. Pahojen henkien häätäminen meluamalla, juopottelemalla ja kokkoja polttamalla ovat aina olleet osa juhannusperinnettä. Tosin nyky-Suomessa koitetaan pahojen henkien sijaan häätää lähinnä vittumaisia naapureita. Kunnon juopottelu ukon juhlassa takasi siis kunnon sadot. Sadon korjuujuhlaa eli kekriä on perinteisesti vietetty satokauden päätteeksi. Satokauden päättyminen merkitsi myös kuluvan vuoden päättymistä, niin ja hyvin syömistä. Ja juomista. Pontikan ja oluen rinnalla nautittiin muun muassa kekriporsasta. Tiedättekös muuten, millä nimellä se tunnetaan nykyään? Aivan. Joulukinkku. Monet kekrijuhlasta peräisin olevat perinteet ovat siirtyneet jouluun. Kekripukki sai nimen joulupukki ja kekrirauhasta tuli joulurauha. Niin tai näin. Ainakin saimme lisää juhlia kalenteriin. Irvinin sanoin, otetaan taas. Joulukuu on tunnetusti juhlinnan aikaa.
Vaikka huomio usein kiinnittyykin jouluaaton ja joulupäivän tietämille, voi juhlintaa jatkaa vielä Tapanin päivänä. Aikanaan hyvin suosittuna hääpäivänä tunnettu Tapanin päivä oli myös yleisen liikehdinnän päivä. Jouluämmät ja jouluäijät liikkuivat pitkin kyliä, hevosilla tai ilman. Liekkö ihan selvinpäin, rohkenempa epäillä. Tapanin päivä on kuitenkin säilyttänyt roolinsa jossain määrin. Pikkusievässä naapuriin sopimaan juhannuksena jurriset häätöyritykset ja sitten tapsan tansseihin. Näin se sopu säilyy vuodesta toiseen. Mutta eihän ne joulujuhlat vielä tähän loppuneet. Ainakaan ennen vanhaan. Nimittäin vielä 1700-luvun puolivälissä meillä tunnettiin kolmas ja neljäs joulupäivä. Pikkupyhänä ja arkipyhänä tunnetut joulupäivät kuitenkin poistettiin, sillä niiden nähtiin laiskistavan palkoillisia liikaa. Liekkö oikea syy ollut useamman päivän ryyppäämisestä seuranneessa krapulassa. Kuten todettiin, Suomessa vuosi päättyi aikanaan kekrijuhlaan. 1500-luvun puolivälissä vuoden alkaminen siirrettiin tammikuulle. Vaihtelu virkistää, vai miten sitä sanotaan? Talvi on joka tapauksessa ollut aina se vaikein vuoden aika selviytymisen kannalta. Tammikuu on toiminut sydänkuuna jakaen talven kahtia. Näin ollen pieni juhlinta vaikean kauden välissä saattaa pitää janoiset suomalaiset hengissä vaikean talvikauden ylitse. Vaikka vuoden vaihteeseen sisältyy vielä nykyäänkin jotain sanatonta magiaa, on sen rooli tässä merkityksessä vain häivähdys entisestä. Vai ennustaisitko vielä nykyään tulevaa vuotta peilin kautta? Entä lakaisisitko lattian päinvastaiseen suuntaan kuin normaalisti? Uskomuksia on monia. Lapsien toruminen vuoden ensimmäisenä päivänä tarkoitti kurittomia lapsia koko vuoden ajaksi. Mitenköhän oli juopon isännän toruminen? No, torui se emäntä tai ei. Eiköhän ne isännät ole aina juomansa ansainneet. Ainakin omasta mielestään. Vaikka juhlat ovat perinteisesti liittyneet aurinkokalenterin mukaisiin päivän tasauksiin ja seisauksiin, myös muita syitä kansallisiin juhlapäiviin on olemassa. Kirkollisten juhlapäivien lisäksi yksi tällainen kansallinen juhlapäivä on Suomen itsenäisyyspäivä. Itsenäisyyspäivä on Suomen juhla, jolloin viina virtaa, musiikki soi ja koko maassa juhlitaan Suomea, Suomen kansalaisuutta ja suomalaisuutta. Mutta mitä eroa lopulta on Suomen kansalaisuudella ja suomalaisuudella? Musiikki on kyllä olennainen osa niin kuin juhlia. Aina ollut. Siis joskus ennen vanhaa tietysti ollut kaikki rumpuja ja muuta, ja sitä on niin kuin kehittynyt tällaisia hienoja soittimia. Sitten on niin kuin tietysti nykyään digitaaliset pianot, kun on hyvät ohjelmistot, niin niillä saa niin kuin ihan uskomattomia soundeja aikaiseksi. Mutta kyllä niin kuin musiikki on sellainen, joka tuo ihmisiä yhteen. Ja tuo juhliin sitä tietty syvyyttä. Suomen itsenäisyyspäivää vietetään joulukuun 6. päivänä 1917 tapahtuneen Suomen itsenäistymisen kunniaksi. Varsinaista itsenäisyyspäivää meillä on vietetty vuodesta 1919 alkaen ja vuodesta 1937 se on ollut virallinen juhlapäivä. Mitä on Suomen kansalaisuus? Mitä ylipäätänsä on kansalaisuus? Sehän on tavallaan sellainen illuusio. Eihän valtio meitä omista. Ei kukaan meitä omista. Et me ollaan toki valtion sisällä
Meillä on joku kansalaisuus, meillä on passit ja vittu henkilökortit ja muut. Ja me ollaan saatu ne niin kuin valtiolta. Meillä on oikeuksia ja velvollisuuksia suhteessa valtioon. Ei, se ei niin kuin tarkoita sitä, että valtio omistaisi meidät. Ei kukaan voi omistaa meitä. Tämä on vähän sama juttu, kun on luonnolliset oikeudet ja sitten niistä on niin kuin tehty ihmisoikeudet ja ne on myyty meille. Saatu niin kuin ihmiset uskomaan siihen, että ihmisoikeudet on se juttu, vaikka kyse on oikeasti paljon syvemmästä. Tämä on ihan sama juttu, tämä kansalaisuus, suomalaisuuskeskustelu tai mikä tahansa vittu ukrainalaisuus ja sitten Ukrainan kansalaisuus. Siis ihan sama juttu. Paljon syvempi asia on siis, niin kuin, jos me puhutaan niin kuin suomalaisuudesta. Et joo, me voidaan niin kuin katsoa silleen, että tässä kansalaisuuksien viidakossa, valtioiden viidakossa, miettii sieltä niin kuin näkökulmasta, että mitä on olla suomalainen, mitä on olla Suomen kansalainen. Niin joo, onhan se siihen niin kuin verrattuna tosi hyvä asia, siis silleen olla Suomessa. Meillä on tosi hyvin asiat täällä, monet asiat ihan helvetin hyvin. Mutta sitten niin kun, ei se kuitenkaan ratkaise sitä kysymystä, että mitä on suomalaisuus. Se on sitten paljon syvempi juttu. Sitten jos me ajatellaan itsenäisyyspäivän biisejä, niin tietysti Finlandia-hymni tulee varmaan niin kuin jokaiselle mieleen. Onhan se siis niin kuin ihan sairaan. Hieno sävellys. Ja sitten kun sen soittaa vielä silleen tunteella. Niin kuin se pitääkin. Siellä tulee sellaisia niin kuin helleimpiä kohtia. Siellä tavallaan saa niin kuin biisiin elävyyttä. Maamelauluhan on tietysti niin kuin hyvin tyypillinen biisi itsenäisyyspäivänä. Mutta jos haluaa jotain vaihtelua siihen, niin hei, kotimaani onpi Suomi. Mitä sitten taas suomalaisuus merkitsee, jos niinku erotetaan se tuosta Suomen kansalaisuudesta? Niin se on sitten jo niinku paljon syvempi asia. Eli sinne niinku liittyy just sellaiset niinku syvät juuret, mitä meillä täällä on täällä Pohjolassa. Tietynlainen sitkeys, sisukkuus, tavallaan sellainen niinku periksi antamattomuus. Mennään läpi vaikka harmaan kiven, hammasta purren. Se on niin kuin sitä suomalaista sisukkuutta. Ja mehän ollaan siis tietysti sellainen kansa, että me mökötetään ja ollaan hiljaa ja niin poispäin. Mutta sitten kun me suututaan, sit kun niin kuin se leijona herätetään, niin
sit muut on hiljaa. Sitä on suomalaisuus. Itsenäisyyspäivää on vietetty monin eri tavoin. Linnassa herrojen tanssittu, tyhjäpäät samppanjalla täytetty. Ritarit kultaisissa vöissään, vieneet ovat daamejaan. Heiltä käynyt on juhlat, vaan niin on rahvaaltakin. Aina täällä kansa on osannut ilon ottaa irti. Lippuviinalla tai ilman, kera koko pullon taikka vain pikkutilkan. Voisiko sanoa Rautatapion sanoin, elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa. Tanssi ne herrat siellä linnassa tai ei, leijona asuu meissä jokaisessa. Savanni on turvaton paikka karkeloiville aaseille, kun leijonalauma availee silmiään. Herätys! Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille!